Käsiteltävä varoin. Tässä käytännön esimerkki. Jos normaalista auton akusta ammutaan läpi, niin matkanteko päättyy varmasti siihen. No, tuskin kukaan normaali autoa ampuukaan. Mutta poliisin tai esimerkiksi armeijan kulkuneuvot saattavat joutua luotien tielle. Tämä Optima-akku kestää ampumisen. Kokeillaan. Se oli hyvä osuma. Se oli. Näyttää melko pahalta. Kyllä se näyttää aika pahalta. Kun on reikätekijä, mitään nesteitä ei tulla ulos. No, arveleeko, että lähtee käyntiin? Kyllä pitäisi lähteä tällä. Kokeillaan. Kokeillaan. Niin, ei käyntiin. Ammuimme vielä 2 laukausta ja akku alkoi näyttää lievästi sanoen rähjäiseltä. No niin, nyt se näyttää tältä. Joo, nyt on mennyt läpi. Eli tähän tarvittiin 3 kiväärin puolivalpaluotia ennen kuin Meni läpi. akusta meni läpi ja vieläkin pitäisi lähteä käyntiin. Vielä pitäisi lähteä jo. Kokeillaan. Kokeillaan. Koska akussa säilyy jännite, niin auton tietoliikenneyhteydet eivät katkea. Merkittävä ominaisuus esimerkiksi poliisiautolle. 1243 on volttia. Eli jännitettä on tuon verran vielä 3 ampumisen ja aika monen käynnistyksen jälkeen. Miten Kyllä. se on mahdollista? Optima-akku on rakennettu rullakennotekniikalla ja se tarkoittaa sitä, että akku ei välttämättä tarvitse olla iso kooltaan, vaan se pystyy olemaan tämmöinen pieni akku ja tällä pienellä akulla pystyy käynnistämään isoja kuorma-autoja, linja-autoja, maasiirtokoneita siellä, missä tarvitaan paljon käynnistysvirtaa. Tavanomainen akku koostuu lyijylevyistä, joiden välissä on nestettä. Optima-akussa on 6 spiraalimaista rullakennoa. Irrallista nestettä ei ole, vaan se on imeytyneenä kennojen sisään. Tämä mahdollisti ampumiskokeen. Akkuun ei koskaan tarvitse lisätä nestettä, eikä sitä tarvitse muutenkaan huoltaa. USAssa kehitetyn akun varsinainen idea on, että spiraalimuotoisiin kennoihin saadaan suuri energiatiheys ja tämä antaa paljon käynnistysvirtaa ja nopeuttaa myös latausta. Akusta on kehitetty lupaava versio myös sähköauton virranlähteeksi, akku, jonka voi ladata 15 minuutissa.